Tervetuloa kyytiin ja onnittelut Touchlessin valinnasta. Olemme iloisia, että liityit älykäyntikorttien käyttäjien yhteisöömme. Tavoitteemme on auttaa sinua tekemään vaikutuksen asiakkaisiisi ja luomaan merkityksellisiä yhteyksiä ilman kiusallisia hetkiä. Ennen kuin aloitat kosketusvapaan kortin käytön, haluamme antaa sinulle nopean esittelyn, joka varmistaa, että saat kaiken irti kortistasi. Ymmärrämme, että kaikki eivät tunne NFC-tekniikkaa yhtä hyvin kuin sinä, mutta se ei haittaa. Touchlessin avulla olet pelin edellä. Videomme näyttää, kuinka voit käsitellä missä tahansa tilanteessa helposti ja armollisesti. Istu siis alas, rentoudu ja valmistaudu oppimaan kosketusvapaan kortin jännittävistä mahdollisuuksista. Tehdään jokaisesta vuorovaikutuksesta positiivista. Ennen kuin aloitamme, tämä on tämän päivän opetusohjelman sisältöluettelo. Joten kerron sinulle, kuinka voimme käyttää NFC:tä yhteystietojen vaihtamiseen. Ensinnäkin meidän on varmistettava, että henkilö, jolle haluat jakaa tietosi, on valmis skannaamaan korttisi. Jos sinulla on iPhone XS tai uudempi, olet valmis. Avaa vain puhelimesi lukitus ja se on valmis skannaamaan. Mutta jos sinulla on iPhone 10 tai vanhempi tai Android-laite, sinun on otettava NFC-tunnisteen lukijatoiminto käyttöön. Voit tehdä sen pyyhkäisemällä alas näytön yläreunasta ja etsimällä pienen NFC-kuvakkeen. Jos et löydä sitä, iPhone-käyttäjien on mentävä asetusten ohjauskeskukseen ja Android-käyttäjien on etsittävä NFC-asetuksista. Helppo nakki. Jep, olet ottanut NFC:n käyttöön älypuhelimellasi. Selvitetään nyt, missä NFC-lukualue sijaitsee. iPhoneissa se on yläosassa kameran lähellä. Mutta muista, että sinulla on oltava internetyhteys yhteystietojen vaihtamiseen. Androidissa useimmissa se on myös yläosassa, mutta joissain se on keskellä takana. Etsi vain valoa, joka auttaa sinua löytämään sen. Se siitä. Jos yrität käyttää NFC-yhteensopivaa korttiasi, mutta siinä ei ole vilkkuvaa valoa, älä huoli, me autamme sinua. Yritetään saada yhteys toimimaan muutamalla tavalla. Ensinnäkin tarkistetaan, onko NFC päällä. Se on helppo korjata, jos se ei ole. Varmista seuraavaksi, että asetat korttisi lähelle NFC-älypuhelimen antennin alue. iPhoneissa se on yläosassa ja Androidissa kokeile puhelimen takaosan ylä-, keski- tai alaosaa. Tarkista, että puhelimessasi on data- tai internetyhteys. Jos ei, näet viestin, jossa lukee ei yhteyttä verkkoon, kun avaat selaimen. Ei huolia. Yhdistä vain Wi-Fi-verkkoon tai ota data käyttöön nopeaa korjausta varten. Muista, että metalli ja neste voivat häiritä NFC-yhteyttä, joten älä koske korttia metallipintaa vasten ja varo metallisia puhelinkuoria, jotka voivat heikentää yhteyttä. Hei, anna minun näyttää sinulle kuinka käyttää tätä siistiä asiaa tosielämässä. Jos sinulla on iPhone, pidä korttia lähellä puhelimen yläosaa, jossa kamera on. Näet valon vilkkuvan kortissa. Napsauta sitten esiin tulevaa ilmoitusta ja yhteystiedot tulevat näkyviin näytölle. Pyyhkäise vain alas ja napsauta, luo uusi yhteystieto ja paina sitten valmis. Boom, olet valmis. Tarkista yhteystietosovelluksestasi, toimiiko se. Joten jos olet Android-käyttäjä, toimi näin. Ensin sinun on tuotava kortti lähelle puhelinta ja katsottava, syttyykö kehotteen merkkivalo. Jos näin on, voit ladata yhteystiedot VCF-tiedostona. Sitten avaat tiedoston ja valitset tilin, johon haluat tallentaa yhteystiedon. Sen jälkeen tuot vain yhteystiedon ja tarkistat, onko se viestintähakemistossasi. Muista, että eri Android-puhelimissa voi olla erilaisia vaiheita, mutta tämä on vain yksi esimerkki. Toivottavasti tämä auttaa joka tapauksessa. Hei, tiesitkö, että ratkaisumme avulla voit jakaa yhteystietosi QR-koodin avulla? Se sopii täydellisesti matkapuhelimiin, joissa ei ole NFC-toimintoa. Varmista vain, että henkilöllä, jonka kanssa jaat, on QR-koodin skannaustoiminto puhelimessaan, tai hänen on ehkä ladattava sovellus sitä varten. Haluatko tietää, kuinka saat QR-koodisi valmiiksi puhelimeesi? Se on helppoa. Tallenna ensin e-profiilisi pikavalintana. Napsauta iPhone-käyttäjät ja painiketta ja Android-käyttäjät napsauta lisää kuvaketta ja sitten lisää aloitusnäyttöön. Sitten, kun haluat jakaa QR-koodisi, napsauta vain pikakuvaketta.
Jos sinun on tallennettava e-profiilisi QR-koodi, se on melko helppoa. Mene vain e-profiilisivullesi ja napsauta Ota yhteyttä välilehteä valikkopalkin vasemmalla puolella, se on 3. alhaalla. Tallenna sitten QR-koodi kuvana kuvakaappaustoiminnolla. Voit säilyttää sen valokuva-albumissasi varmuuskopiona siltä varalta, että kadotat NFC-älykorttisi. Tämä toimii sekä Android- että iPhone-käyttäjille. Lopuksi tässä on 5 vinkkiä, jotka auttavat sinua menestymään ja saamaan saumattoman yhteydenpitokokemuksen. Ensinnäkin, älä jää kiinni ilman käyntikorttejasi. Kuvittele sanovasi, unohdin ne toimistoon, kun asiakas pyytää käyntikorttia. Se olisi täydellinen epäonnistuminen. Mitä muuta tekosyytä sinulla olisi? Sinulla on vain yksi kortti mukanasi ja suosittelemme, että pidät sitä lompakossasi tai tavallisessa käyntikorttikotelossasi. Lisäksi suosittelemme, että tallennat e-profiilisi puhelimeesi, jotta sinulla on QR-koodi varmuuskopiona, vaikka sinulla ei olisi korttia mukanasi. Seuraavaksi sinun on pidettävä korttisi huippukunnossa. Se on loppujen lopuksi heijastus sinusta. Lisäksi jos sisällä oleva antenni tai siru vaurioituu, kortti ei välttämättä toimi ollenkaan. Pidä se käyntikorttitelineessä ja poissa kosteudelta tai lämmöltä, jotta se pysyy koskemattomana. Ja älä unohda kiinnittää huomiota kortin valoon. Sinun on nähtävä sen vilkkuva, jotta voit varmistaa, että yhteyden muodostaminen onnistuu, kun napautat sitä jonkun puhelimessa. Viimeisenä mutta ei vähäisimpänä, ole luonnollinen korttien vaihdossa. Älä työnnä sitä kenenkään naamaan. Se voi tuntua painavalta. Odota sen sijaan luonnollista hetkeä keskustelussa ja tarjoa korttisi tavalla, joka tuntuu molemmille mukavalta. Nyt, kun annat jollekulle korttisi, muista kertoa hänelle, mitä annat hänelle. Se voi olla linkki sosiaaliseen mediaan, verkkosivustollesi tai muuhun tietoon. Selitä vain, miksi annat sen heille, jotta he eivät hämmentyisi. Äläkä unohda kutsua heitä ottamaan yhteyttä, jos heillä on kysyttävää tai he haluavat lisätietoja palveluistasi. Joten siinä se on. Älykäs käyntikorttimme avulla voit tehdä verkostoitumisesta paljon rennompaa ja nautinnollisempaa. Kiitos kun kuuntelit ja pidä hauskaa.